harrastukset. Harrastukset. Taide ja luovuus. Olemme jo puhuneet urheiluharrastuksista. Tässä videossa kerromme taideharrastuksista. Monet ihmiset harrastavat lukemista ja kirjoittamista. Maija tykkää lukea. Hän lukee paljon. Hän harrastaa romaanien lukemista. Pekka tykkää runoista. Hän kirjoittaa runoja, eli hän runoilee. Hän harrastaa runojen kirjoittamista. Huomaa, että eri lauseissa on erilaiset muodot. Tavallinen lause. Pronomini ja verbi persoonamuodossa. Tykkää lause. Verbin tykätä jälkeen tulee verbi perusmuodossa. Harrastaa lause. Ensin sana genitiivissä, harrastuksen kohde, ja sitten minen sana partitiivissä. Myös kuvataide on hyvä harrastus. Outi harrastaa piirtämistä. Hän piirtää joka päivä. Aapo tykkää värittää värityskuvia. Hän harrastaa värittämistä. Hannu tykkää maalata. Hän harrastaa maalaamista. Pauliina tykkää paperiaskartelusta. Hän askartelee origameja. Hän harrastaa origamien askartelua. Päivi tykkää askarrella kortteja. Hän harrastaa korttien askartelua. Musiikkikin on suosittu harrastus. Kari tykkää kuunnella erilaista musiikkia. Hän harrastaa musiikin kuuntelemista. Tuomo soittaa trumpettia. Hän harrastaa trumpetin soittamista. Jussi soittaa kitaraa. Hän harrastaa kitaran soittamista. Huomaa, että verbin soittaa jälkeen tulee musiikkisoitin partitiivissä. Huomaa myös sanajärjestys. Kun puhumme harrastuksesta, ensin tulee musiikkisoitin genitiivissä ja sitten sana soittaminen partitiivissä. Käsityöt on hyödyllinen ja monipuolinen harrastus. Jaana ompelee vaatteita lapsilleen. Hän harrastaa ompelemista. Vieno virkkaa pöytäliinoja. Hän harrastaa virkkaamista. Aino neuloo sukkia.
Hän harrastaa neulomista. Neuloa on sama kuin kutoa. Länsimurteissa sanotaan, että sukkia kudotaan. Itämurteissa sanotaan, että sukkia neulotaan. Leena huovuttaa pipoja. Hän harrastaa huovutusta. Niina kirjoo kukkasia farkkuihin. Hän harrastaa kirjontaa. Eija tekee savesta mukeja. Hän harrastaa keramiikkaa. Satu nikkaroi itselleen kukkatelineen. Hän harrastaa nikkarointia. Mikko veistää puusta lusikoita. Hän harrastaa puunveistoa. Kirjoita kommenttikenttään, mitä sinä harrastat. Opiskelun iloa.